Hyvää iltapäivää kaikille. Tästä on aivan ihana jatkaa Sirpan jälkeen, koska meillä on aika sama näkökulma toivottavasti ainakin tähän asiaan. Ja ensiksi sanon, että kaikki henkilöt, jotka näkyy tässä näissä kuvissa, on antanut suostumuksensa, että he tietävät, että he näkyvät RAE-luennoissa. Saan aika usein, kun meillä käy Folkhälsanilla paljon vierailijoita muista maista, niin saan aika usein kysymyksen, että miksi te käytätte RAEta. Siitä on tosi iloinen, että mä hyvin harvoin saan meidän henkilökunnalta, melkein ei koskaan, sen kysymyksen. Ja vastaan aina näin meidän vierailijoille, että meillä on yksi ainut asia, miksi käytämme RAEta. Me käytämme RAEta sen takia, että meidän asukkailla olisi hyvä arki ja heillä olisi hyvä elämä. Asui he sitten meidän asunnoissa, he saavat kotipalvelua, palveluasumisessa tai tehostetussa palveluasumisessa, niin tämä on aina se ensisijainen näkökulma. Kun mietin tätä otsikkoa, että RAEn avulla henkilön voimavarat käyttöön, niin mietin tietenkin, että kuka tämä henkilö on. Ja henkilöhän on ensisijaisesti tietenkin tämä meidän asukas tai meidän palvelujen käyttäjä. Mutta minusta myöskin tässä voi miettiä, että miten saadaan henkilökunnan, miten saadaan meidän kaikkien, jotka työskentelemme palvelujen piirissä, meidän voimavarat käyttöön. Ei ainoastaan asukkaan. Kun tiedämme henkilökunnan kanssa, että käytämme RAEta ja tiedämme, että missä meillä on kehitettävä, niin silloin me voidaan suunnata henkilökunnan voimavarat juuri siihen, missä meillä on kehittämisen tarvetta. Ja samalla miettiä, että kohdennettiinko nyt nämä voimavarat oikein ja saatiinko jotain aikaiseksi vai tehtiinkö vaan asioita. Pehmeät arvot vaativat kovat tavoitteet. Minusta tänä päivänä tarvitaan kovia tavoitteita, koska olen tullut Folkhälsanin palvelukseen vuonna 2009. Ja kun katson nyt taaksepäin, niin maailma on muuttunut kovin paljon jo sinä aikana. On tullut uusia laatusuosituksia, on tullut niin sanottu vanhuspalvelulaki, kuntien kilpailutukset on muuttunut, ne on parantunut kovin paljon. Ne kunnat hyvin tietävät, mitä haluavat ostaa, hyvää arkea ihmisille. Vähimmäisvaatimukset ovat hyvin perusteltuja ja voimavaralähtöisiä. Ja nythän meillä tietenkin tuolla nurkan takana kolkuttaa myöskin yksityisillä palvelutuottajilla tämä suuri muutos, sote-uudistus. Niin tällä tavalla me tarvitaan tosi kovia tavoitteita ja laatutavoitteita. Mutta me tarvitaan siihen perustaksin pehmeät arvot. Folkhälsanilla me ollaan valittu meidän viitekehykseksi Aaron Antonovskin salutogeneesi. Ja ne ovat perustana meidän pehmeille arvoille. Nämä meidän kovat tavoitteet taas on meillä määritelty meidän tasapainotettuun tuloskorttiin, jota me ollaan nimetty kartta ja kompassi, joka on meidän oma mukautettu versio. Ja Aaron Antonovskin salutogeneesi sanoo, että asiat eivät ole koskaan joko tai. Ne on aina sekä että. Niitä pitää aina katsoa useammasta näkökulmasta. Ja sen takia minusta pehmeät arvot ja kovat tavoitteet ei meillä aseteta vastakkain. Ne ei ole vastakkaisia asioita. Me olemme todenneet tässä tasapainotetussa tuloskortissa, että me tarvitsemme mittareita. Mutta me tarvitsemme sellaisia mittareita, jotka näyttävät jokaiselle työntekijälle meidän organisaatiossa, että missä mennään,
mikä on meidän työn laatu, miten me olemme saavuttaneet meidän tavoitteet. Ja tässähän RAI on aivan keskeinen mittari meillä, jota käytetään organisaation joka tasolla. Kertomaan siitä, että miten me ollaan näitä kovia tavoitteita pehmeillä arvoilla saavutettu. Ensisijaisesti tietenkin me asetetaan tavoitteet asiakastasolla. Siitähän koko organisaationkin tavoitteet lähtee niistä asiakkaan tavoitteista. Ja meillä kutsutaan se, mitä Sirpa puhui hoito- ja palvelusuunnitelmasta, niin me ollaan nimetty hyvän arjen suunnitelmaksi. Ne tavoitteet asetetaan yhteyshenkilön toimesta asukkaan ja omaisten kanssa hyvän arjen suunnitelmaan. Siinä asukkaan voimavarat. Miten ne ollaan otettu käyttöön? Ja millä silmälaseilla me ollaan katsottu näitä voimavaroja? Nähdäänkö me, että voimavaroja on jokaisessa ihmisessä ihan viimeiseen hengenvetoon asti? Ja nähdäänkö me myöskin se, että ihminen, vaikka on jo CPS, ehkä korkealla lähentelee 5-6, ADL on samaa, niin nähdäänkö me, että voi tulla uusia voimavaroja? Onko meillä ne silmälasit päässä, että me näemme, että jokin voi muuttua myöskin parempaan suuntaan, että vaikka ihminen on jo elämänsä loppuvaiheessa, että meillä ei ole ne silmälasit päässä, joka vaan näkee, että voimavarat huononee. Ja miten tuemme asukkaan merkityksellisyyttä joka elämän vaiheessa? Mutta sitten samat mittarit, jotka näyttävät tätä asiakastasolla, niin RAI toimii samanlaisena mittarina, että näyttää meille organisaation johdossa, että toteutuuko tämä asia, toteutuuko hyvä arki, toteutuuko tämä voimavaralähtöisyys, että nähdään, että ihmisellä on aina voimavaroja. Meidän mielestä niin tämä RAIn käyttö näin organisaatiossa, että sitä käytetään joka tasolla sekä yksittäisen asukkaan tavoitteiden mittaamiseksi että myöskin meidän organisaation tavoitteiden mittaamiseksi, niin johtaa tällaisen hyvään kehään. Pyrin itse aina katsomaan meidän eri mittareita yhteydessä toisiinsa, etten erillään katso niitä. Ja jos katson jotain meidän kodeista, pientä yksikköä, ja heillä näyttää vihreätä kovin paljon RAI-arvioinneissa, vertailukehittämisessä. Meillä vihreä tarkoittaa, että on maan samalla tasolla kuin maan keskiarvo tai parempi. Me tähtäämme korkealle, me tähtäämme siihen, että kaikki laatuindikaattorit olisi parempia kuin maan keskiarvo. Se on kova tähtäjä, ehkä epärealistinen, mutta kun tähtää korkealle, niin ehkä saavuttaa hyvää. Niin kun kodissa vilkuttaa paljon vihreätä, että ollaan samalla tai paremmalla tasolla kuin maan keskiarvo, niin silloin yleensä siinä yksikössä on myöskin talouskunnossa. On helppo täyttää asiakaspaikat, kaikki paikat ovat käytössä. Meillä on kunnat täyttää tai yksityiset asiakkaat valitsevat meidät. Meillä on myös henkilöstökyselyjä. Me osallistumme joka toinen vuosi Suomen paras työpaikkoihin. Silloin myöskin siinä on yleensä hyvät tulokset, kun RAI-arvot ovat hyviä. Meillä on vähän poikkeamia siinä yksikössä. Ei niin, että ei olisi yhtään poikkeamaa, mutta kun on poikkeamia, niihin puututaan. Ja asiakastyytyväisyyskyselyt ovat positiivisia. Niin näin näen kyllä, että nämä mittarit yhdessä, niin ne johtaa sellaisen hyvään kehään, kun seuraa laatua. Miksi meillä on tämä viitekehys käytössä? Näen, että meidän mittausvälineet, kuten RAI, niin ne on pelkästään välineitä. Ne on välineitä. Näen, että joku tuntee ja nyökkää siellä. Ne on käytössä sen takia,
että me voisimme mitata ja saada esille voimavaroja, mutta se ei tuo meille ainoastaan voimavaralähtöisyyttä, jos meillä on vain mittareita. Viitekehyksemme minun mielestä on meidän voimavaralähtöiset silmälasit. Ja miten kommunikoimme koko organisaatiossa henkilökunnallemme, että me kaikki laitettaisiin ne silmälasit päähän, jolla me näkisimme voimavaroja. Salutogeneesihän on terveyslähtöinen viitekehys, joka fokusoi voimavaroihin, jotka edistävät elämänpituista prosessia kohti terveyttä ja hyvinvointia ja elämänlaatua. Ja keskeinen käsite tässä salutogeneesissa on koherenssin tunne. Ja se on Känslav Sammanhang ruotsiksi, mutta mä jotenkin olen mieltynyt suomeksi puhumaan siitä, että semmoinen kokemus, että asioilla on asiayhteys ja että kaikessa on punainen lanka. Aaron Antonovski oli aikanaan sitä mieltä, että tämä koherenssin tunne, tämä tunne siitä, että asiat kuuluvat yhteen, kehittyy varhaisiässä ja se ei muutu. Mutta nykyään on tätä asiaa paljon tutkittu ja nykypäivän tutkijat sanoivat, että se voi, koherenssin tunne voi voimistua tai heikentyä ihan elämän loppuun asti. Ja tämähän asettaa meille haasteita, että miten tuemme tätä koherenssin tunnetta ihmiselle, joka on ehkä jo ympärivuorokautisten palvelujen piirissä. Näitä voimaantumista, tätä koherenssin tunnen voimaantumista, niin tukee erilaiset sosiaaliset, kulttuuriset ja taloudelliset pääomat. Ja tässä mietin, että miten ikäihminen kokee taloutensa, että onko hänellä semmoinen tunne, että hän pärjää omillaan. Onko hänellä näitä käteisvaroja, onko hänen mahdollista hallita taloutensa, vaikka hän olisi ympärivuorokautisissa palvelujen piirissä. Ja miten mahdollistaa nämä sosiaaliset suhteet niin, että ne jatkuu sellaisena, kun ihminen on tottunut. Ja kulttuurihan on meille tärkeää, vaikka aina ajatellaan, että meille suomenruotsalaisille se on erityisen tärkeää, mutta uskon kyllä, että se on ihan yhtä tärkeää meille kaikille. Ja voimaantumista tukee myöskin uuden oppiminen. Onko meillä sellaiset silmälasit päässämme, että näemme, että meidän asukkaat ja asiakkaat pystyvät vielä oppimaan uutta? Toivoisin ainakin näin. Annika, joka oli tuossa ensimmäisessä kuvassa, tämä vaaleanainen, niin hän sanoo aina, hän lainaa Jens Bergiä, joka on Hufvudstadsbladetin päätoimittaja, joka vuorostaan on lainannut vanhaa matikan opettajansa, niin hän sanoo näin, että meidän pitää kysyä joka päivä, että olemme kantanut mahdollisuuden sille, että on tehnyt jonkun iloiseksi, on hikoillut ja olen oppinut jotain uutta. Tämä on läpi elämän tärkeää. Koherenssin tunnehan muodostuu sitten kolmesta eri asiasta, eli merkityksellisyys, ymmärrettävyys ja hallittavuus. Ja me pyrimme siihen, että asukkaiden kanssa mietimme, että mikä asia on heille merkityksellinen juuri tänään. Ja se niin ole, että vaikka minulla tänään on jotain hyvin merkityksellistä, niin se ehkä 5 vuoden päästä on tai huomenna. Että merkityksellisyyshän on se asia, joka motivoi minua. Motivoi minua jo nousemaan joka päivä ylös sängystä. Ja jos me jotenkin pyritään löytämään se asia, niin silloin löydämme suuria voimavaroja ihmisessä. Ja sama on ymmärrettävyys, on suuri voimavara. Että ne on ihmisen älylliset voimavarat, kieli ja luovuus, mutta myöskin rooli. Että minulla on joku rooli, joka merkitsee jollekin jotain. Peter Westlund, joka Ruotsissa paljon on kirjoittanut salutogeneesistä ja hoivapalveluissa ja vanhusten palveluissa, niin hän sanoo näin, että hyvin patogeeninen on ryhmä, sellainen, jossa toisilla on kova kiire, heillä on paljon tekemistä, menemistä, he ovat tärkeitä henkilöitä, ja toinen ryhmä istuu ja odottaa, ja heillä on kaikki aika maailmassa. Ja minusta tämä kuulostaa vähän tutulta kyllä, että jossain ehkä joskus näin voi olla. Sitten on myöskin hallittavuus, ja tämähän on ehkä yksi tärkeä osa, jos muistio pettää ja fysiikka pettää, että hallittavuus muodostuu siitä, että on tasapaino voimavarojen
ja vaatimusten välillä. Ja ei pidä unohtaa, että jos myöskin on enemmän voimavaroja, mitä saa käyttää, niin hallittavuus kärsii. Ja sitten minulla on lupa kertoa tästä miehestä yhden tarinan. Hän koki, että me ollaan kovin ärsyttäviä. Me ollaan naisia, jotka mietitään vaan, että joka paikassa on siistiä ja puhdasta ja tosi ärsyttävä naisten maailma. Ja samalla Raija-arvio osoitti, että tällä herralla on hyvä kognitio, paljon kuntoutuspotentiaalia. Meidän tiimimme mietti myöskin vertailukehittämisen arvoja ja mietti sitä, että laatuindikaattori ei aktiviteetti ja mitä sen takana löytyy. Siellä löytyy useimmiten meidän miesasukkaat. Heillä ei ole mielekkäitä aktiviteetteja. Elämäntarinasta selvisi, että tämä herra on aina toivonut, hän on ollut hyvin kätevä käsistään ja toivonut timpuriverstasta. Tällä hetkellä niin hänellä on timpuriverstas omassa huoneessaan ja hänellä on myöskin, hänen voimaantuminen tapahtui siinä, että ei ole yksi ja kaksi puutarhaa, joka on saanut näitä linnunpönttöjä. Antamisen ilo on myöskin voimavara. Ja tästä voin vain todeta, että laatu ja hyvä elämä ja hyvä arki ei ole aina se, että tukka on siististi ja on puku päällä ja on kravaatti kaulassa. Tämä voi olla myöskin, että tämä on oikein hyvä arki ja minun elämä. Kun tukka on pystyssä ja on sahanpuruja vaatteiden päällä ja paita ei ole ihan ehkä siellä housuissa, missä pitää olla. Ja on suuri vaara, että viiltää kätensä sahalla ja tulee haava. Mutta aina sanon, että hänen takia ensisijaisesti ja hänen voimavarojen näkyväksi tuomiseksi, niin sen takia meillä on RAI käytössä. Sitten mietin itse usein, miten me esimiehinä ja johtona kommunikoimme, mikä on tärkeää. Että näkyykö tämä viitekehys minun omassa johtamisessani, että näkyykö tämä voimavaralähtöisyys, kun johdan. Teenkö henkilökunnalle esimerkiksi RAI-instrumentin, teenkö sen ymmärrettäväksi, merkitykselliseksi ja hallittavaksi? Ja kun kommunikoin RAI-instrumenttia, niin miten tuen työn mielekkyyttä, hallittavuutta ja ymmärryttävyyttä. Minusta on äärimmäisen tärkeää myöskin rekrytoinnissa, että keskustelemme tästä, että pystyykö tämä henkilö työskentelemään meidän viitekehyksen mukaan, ja onko hänessä sitä, että hän haluaa laittaa silmälasit päähän ja nähdä voimavaroja, haluaako hän käyttää myöskin omat voimavaransa. Työkärsikirjamme yksi tärkeimmistä työkaluista, koska siinä yhdistyy tämä viitekehyksemme ja nämä kovat tavoitteet, ja voin vain sanoa, että meidän organisaatio kyllä muistaa minut vielä, kun eläkkeelle lähden, koska jarrutin niin monta kertaa ja peruutin sen käsikirjan, koska koin, että siinä ei ollut tarpeeksi meidän viitekehystämme, että se ei näkynyt joka asiassa. Ja jos vielä hetken ajatellaan tätä herrasmiestä, niin johtamisessa on myöskin tärkeää, että esimerkiksi laitosapulaiset tietävät sen, että tämä on ok, että muuten siitä sahanpurusta tulee ikuinen kiistakapula. Että se on ok, että tässä huoneessa on sahanpuruja. Ja myöskin se, että meidän kiinteistöhuollon mies, hänen esimiehensä on sitä mieltä, että se on ok, että hän käy hakemassa tarvikkeita ja tuo tänne sahanteriä ja tuo tänne naulaa ja vasaraa. Niin se ei toteudu ilman sitä. Ja sitten tietenkin nämä kaikki dokumentit, mitä meillä on olemassa, omavalvontasuunnitelmat, viranomaisvaatimukset, sopimusten vähimmäisvaatimukset, niin näemmekö niitä resursseina vai näemmekö ne niitä rasitteina? Ja itse pyrin aina kommunikoimaan niitä resursseina, että ne ovat ne meidän tukipilarit, jotka tekevät, että me pystytään toimimaan voimavaralähtöisesti ja asiakaskeskeisesti, koska meillä on tukipilarit kunnossa.
Tässä on Camilla, joka mä sanon aina, että on Ruotsin lahja meille. Hän valitsi, hän tuli Ruotsista, hän on työskennellyt ympäri maailmaa teho-osastoilla. Ja hän sanoi aina, että jos RAI ei olisi ollut ja meidän viitekehyksemme ei olisi ollut, hän ei olisi koskaan siirtynyt vanhuspalveluihin. Ja nyt hän kokee, että hän on tosiaan oikeassa paikassa. Ja tämä on se, hän pystyy niin kuin tehohoidossa systemaattisesti mittaamaan ja suunnittelemaan, mutta hän saa myöskin toteuttaa sitä ihmisläheisyyttä ja voimavaroja. Ensisijaisesti RAIhan on hänen oma hoitaja, työvälineensä, mutta pyrin tapaamaan joka yksikköä 2 kertaa vuodessa, kun tulee nämä meidän vertailukehittämisen tulokset. Me keskustellaan niistä jokaisen suunnilleen aina 13 yksikön henkilökunnan kanssa ja mietitään, että mitä tämä nyt sitten aikaan tarkoittaa Annalle ja Kallelle, että mitä näiden takana on. Ja onko tämä voimavaroja, onko tämä terveydestä johtuvia vai onko meillä jotain kehitettävää, mitä meidän tarvitsee tehdä. Ja erittäin inspiroivia on ollut myöskin meillä on ollut omat RAI-seminaarit, missä on THLkin osallistunut ja meillä on ollut ulkopuolisia luennoitsijoja, niin se on tuonut henkilökunnalle tosi paljon RAIn käyttöön inspiraatiota. Meillä on käsikirjassa määritelty prosessi, miten RAI tehdään, koska minun mielestäni niin täytyy olla aikataulutettu ja vastuutettu asioita ja sillä tavalla nostetaan esille, kuinka tärkeää se on käyttää RAIta. Sitten vielä puhuin meidän tasapainotetusta tuloskortista ja siinä on oma osa RAIlle, että miten RAI toimii johdon tukena. Itse raportoin 2 kertaa vuodessa johtoryhmässä, meidän toimitusjohtaja raportoi kerran vuodessa koko organisaation johtoryhmässä RAIta, myöskin asiakasrakenteineen ja mitä meillä on suunnitelmassa tehdä toisin, että vielä nousisimme sillä tasolle, että meillä on kaikki laatuindikaattorit maan tasolla. Ja me juhlimme aina, kun onnistumme. Se on tärkeää. Me aina juhlimme jollakin lailla asiaa. Ja sitten toivottaisin teille kaikille oikein hyvää arkea, jossa teillä olisi sellaiset silmälasit päässä, että näkisitte, että työnne on merkityksellinen, hallittava ja ymmärrettävä. Kiitos. Kiitos. Esitys, joka ansaitsi kyllä aplodit ja työ, mitä teette, niin aivan loistavaa. Nyt uskoisin, että tulisi keskustelua kysymyksiä. Kokemuksia, omia, vertailua. Nyt on meillä mahdollisuus siihen. Ei, oliko niin tyhjentävä? Aivan niin häimistyttävää. Mullakin oli monta kysymystä tuossa matkan varrella ja sitten sä heti vastasit niihin. Tyhjäsit pankin kyllä täysin tässä kohtaa. Aivan niin kuin hienoa esimerkkiä ja mallia. Sen voidaan hyvin hyvällä johtamisella ja siellä oli monia hyviä elementtejä, että varmaan esimerkkejä. Olisiko jollakulla muulla halua kertoa omista kokemuksista? Okei, mä luulen, että meillä on sitten kahvipaussin paikka. Eli sitä kahvia sai tuolta 1,5 kerrosta sillä maksulla tai sitten käytte haukkaamassa happea 1,5 tuntia ja olkaa ajoissa takaisin.